Eduskunnan täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Tasavallan presidentin avoin kirje valtioneuvostossa toimeenpannusta muutoksesta 5. päivältä toukokuuta 2017 on jaettu edustajille ja otetaan pöytäkirjaan. Valtioneuvosto on 4.5. antanut hallituksen esitykset 44-46 ja eduskunnalle on annettu hallituksen vuosikertomus 2016. Puhemiesneuvosto on 27.4. päättänyt lähettää valiokuntiin toimenpidealoitteet 8-13. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu alkaa ja päättyy. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt hallituksen esityksen 18 sisältyvät 1-3 lakiehdotuksen. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt ja asia on loppuun käsitelty. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotus, jonka sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu. Edustaja Kulmala. Arvoisa puhemies, esityksessä ehdotetaan muutettavaksi kaupparekisterilakia. Talousvaliokunta toteaa hallituksen esityksessä ehdotettujen muutosten olevan välttämättömiä EU-sääntelyn kansallisen implementointivelvoitteen täyttämiseksi, joskin säädösmuutosten tosiasiallisen vaikutukset viranomaistoimintaan ovat varsin vähäiset. Hallitus haluaa lain voimaan kiireellisesti ja sen mukaan tässäkin asiassa EU edellyttää Suomelta eurooppalaista käytäntöä. Kuitenkin esimerkiksi Helsingin Sanomien 29.4. antamassa lausunnossaan EU-parlamentaarikko Sirpa Pietikäisen mukaan se ei pidä paikkaansa, vaan Suomella on edelleen oikeus säilyttää nykyinen järjestelmä. Tilanne on sama kuin vuonna 2015, joten kuka on se viisas asiantuntija, johon tässä asiassa tulisi luottaa? Verottaja ja poliisi arvostelivat voimakkaasti lain valmistelua jo vuonna 2015, eli silloin kun asia oli edellisen kerran esillä, koska esitetyssä muodossaan laki mahdollistaisi veronkiertoa ja rahanpesua. Minulle sydänveri poliisina asia on erittäin hankala. En ole tullut eduskuntaan suosimaan tai ja edesauttamaan rikoksia, vaan estämään niiden syntyä. Sehän on meidän jokaisen kansanedustajan tehtävä. Käytännössähän tämä laki tekisi suomalaisille mahdolliseksi piilottaa osakeomistuksiaan viranomaisten ulottumattomiin. Se on toki mahdollista jo nyt. Mielestäni mahdollisuus sallia varakkaille omaisuuden piilottamisen johonkin EU-maahan, missä se on mahdollista, sotii tavallisten suomalaisten palkansaajien oikeuden tuntoa ja yhteiskunnan tärkeitä arvoja verotietojen julkisuudesta, omistusten läpinäkyvyydestä ja avoimesta demokratiasta. Nykyjärjestelmän mukaan suomalainen ei voi Suomessa piilottaa osakeomistustaan hallintarekisteriin, mutta ulkomaalaisille omistajille se on sallittua. Jos laki hyväksytään osakkeiden omistajaksi, voidaan kirjata minun arvopapereiden säilyttäjä, esimerkiksi pankki, todellisen omistajan eli minun sijasta. Tämä edellyttää eräiden ehtojen täyttymistä, mutta kuitenkin helpottaa mahdollisuuksia myös rikolliseen toimintaan. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen 14 sisältyvän lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt ja asia on loppuun käsitelty. Ainoaan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Käsittelyn pohjana on tarkastusvaliokunnan mietintö 4. Keskustelu on päättynyt. Edustaja Heinäluoma, palata. Arvoisa puhemies, tarkastusvirasto on antanut eduskunnalle kertomuksen omasta toiminnastaan. Menettely lähtee tarkastusviraston perustuslaissa säädetystä asemasta. On haluttu turvata viraston riippumattomuus. Näinpä se ei ole valtioneuvoston yhteydessä, vaan on täällä eduskunnassa. Ja vuotuinen kertomus annetaan sen varmistamiseksi, että eduskunta voi arvioida viraston toiminnan onnistumista ja myös viraston julkisuuteen ja eduskunnalle antamien
selvitysten ja raporttien sisältöä. Näin tälläkin kertaa. Valiokunta on käynyt lävitse tämän viraston toimintakertomuksen, siihen kaikki ne liittyvine havaintoineen, ja toteaa, että valiokunnalla ei ole tähän viraston yleiseen toimintaan liittyvää erityistä huomauttamista. Sen sijaan valiokunta on keskittynyt ja käynyt lävitse kaksi isompaa aihekokonaisuutta, jolla on suurempi yhteiskunnallinen merkitys. Ensimmäinen näistä koskee yritystukia ja sitten toinen isompi kokonaisuus koskee teollista yhteistyötä tässä ilmavoimien hävittäjähankkeessa. Ensin näistä yritystuista. Tarkastusvirasto on tästä aihealueesta tehnyt perusteellisemman raportin. Ja se on ollut jo joku aika sitten julkisuudessa. Valiokunta on käynyt lävitse tätä raporttia ja sitten asiantuntijoiden havaintoja raportin merkeissä hyvin huolella sekä viranomaistutkija että muiden asianosaajien kanssa. Ja tämä ansaitseekin tulla huolella arvioiduksi ja puhuttua, ja siitähän muun muassa kehysien yhteydessä puhuttiin, ja tämä on ollut koko alkuvuoden ja loppusyksyn iso teema. Valiokunnan eräät johtopäätökset ansaitsevat tässä tulla todetuksi. Ensinnäkin yritystukijärjestelmän kehittämisessä on kiistattomia epäkohtia. Niistä näyttää puuttuvan kokonaisvaltainen ja vaikutusten arvioimiseen perustuva ote. Kysymys on paitsi siitä, mitä käytetään, niin mitä todellisia vaikutuksia näillä yritystuilla on ollut. Tosiasia myös, että kun nämä tuet ovat syntyneet hyvin pitkältä aikaa, kyseessä on laaja, hajanainen ja vaikeasti hallittava kokonaisuus. Lisäksi uusia tukimuotoja on käynnistetty ilman, että on tehty analyysiä siitä, milloin nämä tukitoimet voisivat loppua. Onko jossain vaiheessa sellainen tilanne, että tavoitteet voidaan todeta saavutetuksi ja näistä voidaan loppua, näin voidaan lopettaa. Tarkemmassa läpikäynnissä on käynyt myös ilmi, että monien tukien perustelut on joka tapauksessa jo vanhentuneet ja ansaitsisivat tämänkin takia tulla arvioiduksi. Ja sitten me tiedämme, että tästä on paljon kriittisiä asiantuntija-arvioita. Valiokunnan mielestä pitäisi kiinnittää enemmän huomiota tukien todellisten vaikutusten selvittämiseen, käyttää tässä tutkimustietoa hyväksi, jotta yritystukijärjestelmän kehittäminen olisi paremmalla pohjalla, jotta tuen suuruudesta ja kohdentamisesta saataisiin riittävä arviointi ja myös voitaisiin vähentää näiden tukien haitallisia vaikutuksia. Erityismerkitystä on sillä, että yritystukien tulisi tukea paremmin elinkeinoelämän uudistumista ja uusien kasvun kärkiä. Tästähän täälläkin on monta kertaa puhuttu ja tästä vallitsee huomattava yhteisymmärrys. Tältä kannalta katsoen ongelmallista on, että tutkimus- ja kehittämistoiminnan määrärahat ovat vähentyneet, siis juuri tämä uuden luomisen määrärahat ovat vähentyneet. Samoin on tapahtunut myös yrityksissä, että yritysten omat tuotekehityspanokset ovat nekin vähentyneet. Eli molemmilla sekä yhteiskunnan puolella että yritysten puolella on ollut sama kehityssuuntaus viime vuosien aikana. Ja havainto on myös, että yritysten panostuksissa painottuvat kansainvälisesti tarkastellen uusien avausten sijasta enemmän tuoteparannukset, siis enemmän kuin uusi tuotekehittely, niin vanhojen tuotteiden parantaminen. Näiden panostusten väheneminen on voinut heikentää Suomen innovaatiokykyä ja elinkeino- ja innovaatiopolitiikalle asetettujen tavoitteiden toteutumista. Valiokunnan asiantuntijakuulemisessa on tuotu esille, että tukien kohdentamisessa juuri innovaatiopolitiikan suhteellinen osuus on heikentynyt. Ja asiantuntijat ovat kritikoineet tätä yritystukien leikkausten kohdentumista. Tämä tietysti kertoo sen vaikeuden, että yhtäältä ollaan tilanteessa, jossa haluttaisiin tätä tukikenttää vähentää, ja sitten toisaalta kun tehdään, niin aika nopeasti tulee arvioita, että ovatko ne vähennyskohteet olleet oikeita suhteessa juuri tähän uuden luomiseen. Tämä koskee muun muassa Tekesin saamien määrärahojen leikkausta, joka on ollut se meidän yksi kasvun moottori. Valiokunta siis kirjaa nämä epäkohdat, sekään ei ratkaissut tätä ongelmakenttää, mutta ehkä tämä valiokunnan mietintö toimii pontimena sille, että tätä keskustelua pitää ehdottomasti jatkaa ja tähdäten tässä suhteessa sellaisiin johtopäätöksiin, jotka olisivat sitten myös tukien kohdentamisen kannalta toimivia. No toinen kokonaisuus, jota valiokunta on käynyt erityisesti lävitse, koskee sitten teollista yhteistyötä tässä HX-hävittäjähankkeessa. Tämä lähtökohta oli, että kysymyksessä on kansantaloudellisesti erittäin merkittävä miljardiluokan kokonaisuus. Sillä on tietysti suuri vaikutus puolustuskyvyn kannalta
ja toisaalta sitten myös teollisuuden yhteistyön ja Suomen oman puolustusteollisuuden aseman kannalta. Ja myös sitten erityisesti kysymys on siitä, että miten kriisiaikana turvataan huoltovarmuus näin pitkälle kehittyneen aseen pitämisessä kunnossa. Tässä on kysymys monitahoisesta isosta asiasta. Valiokunta piti perusteltuna käydä tätä lävitse etukäteen, eikä niin, että lähemmäksi 10 miljardia euroa rahaa on sidottu ja sitten ruvetaan katsomaan, että mihin se raha meni. Et ennen kuin tämä päätös tehdään, eduskunta olisi tässä keskustelussa hyvissä ajoin mukana ja katsoisi myös aikaisempien hankkeiden kokemuksia. Tältä pohjalta tarkastusvirasto on tehnyt aiheesta erittäin hyvän ja perusteellisen selvityksen, jossa on käyty lävitse aikaisempaa vastakauppamenettelyä edellisen hävittäjähankkeen Hornettien hankintapäätöksen yhteydessä 90-luvun alussa. Ja tässä on katsottu, että mitä tämä loppujen lopuksi näinä niin sanottuna vastakauppoina poiki ja millä tavalla tämä seuranta on järjestetty. Ja yleishavainto on se, että tämä seuranta suhteessa koko vastakauppojen arviointiin ei ole ollut kovin tarkkaa eikä kovin tieteellisellä tavalla hoidettua, eikä siihen myöskään jälkikäteen ole tehty kokonaisarviota yhteiskunnan tai päätöksentekijöiden toimesta. Silloin kun tämä kauppa tehtiin ja niin näihin vastakauppoihin kiinnitettiin paljon huomiota, niistä paljon puhuttiin, mutta sitten kun vuodet ovat menneet eteenpäin, niin tämä aihe on unohtunut. Tarkastusviraston selvitys on monin osin aika kriittinen. Se kiinnittää huomiota siihen, että näitä negatiivisia vaikutuksia muun muassa siihen, että vastakaupat ovat johtaneet kauppahinnan nousuun. Toimittaja on laittanut osan tästä vastakauppoihin liittyvästä työstä niin selvästikin hintoihin, niin siihen ei ole kiinnitetty riittävästi huomiota. Ja sitten virasto on kriittinen myös sille, miten tämä käytännön yhteistyö viranomaisten sisällä on tapahtunut. No nyt säännökset ovat muuttuneet, eli vastaavaa vastakauppamenettelyä ei ole mahdollisuus enää toteuttaa, vaikka haluttaisiin toteuttaa. Sen sijaan kysymys on teollisen yhteistyön asioista, ja nämä ovat Euroopassa muutosvaiheessa Euroopan unionin asiassa tekemien päätösten johdosta. Tämä teollinen yhteistyö ei enää voi kohdistua ensisijassa talouden ja työllisyyden edistämiseen, kansantaloudelliseen näkökohtiin, vaan ainoastaan puolustuksen toiminnan turvaamiseen. On tärkeää, että tämä muutos ymmärretään Suomessa. Valiokunnan kuulemisessa on käynyt ilmi, että menettelyt kuitenkin tämän EU-säännöksen toteuttamisessa jälleen kerran eroavat voimakkaasti eri maissa. Että aika paljon on maita erikseen nimeltä mainitsematta, jossa tätä ei ole kovin kirjaimellisesti tätä asiaa otettu huomioon. Ja se tietysti lähtee siitä intressistä, että halutaan pitää oma puolustusteollisuus mahdollisimman elinvoimaisena, ja siihen liittyy monenlaisia tarpeita ja tavoitteita. Osa liittyy tietysti puolustuskykyyn ja tähän huoltovarmuusnäkökohtaan, mutta kiistatta osassa EU-maissa toimitaan myös siltä pohjalta, että suojellaan omaa kansantaloutta. Valiokunta on harkinnan ja asiantuntijakuulemisten jälkeen päätynyt siihen, että teollisella yhteistyöllä on tärkeä merkitys huoltovarmuuden turvaamisessa. Voi sanoa, että valiokunnan mietintö tältä osin on teollista yhteistyötä enemmän ymmärtävä kuin tarkastusviraston raportti lähtökohtaisesti oli. Teollisen yhteistyönkin tekeminen lisää jonkun verran kustannuksia, jotka näkyvät tässä loppukauppahinnassa. Karkeiden arvioiden mukaan voidaan puhua ehkä 5% 12%. Valiokunnan johtopäätös on, että juuri tämän takia tosiasia on, että tästä tulee lisäkustannuksia, täytyy tämä teollisen yhteistyön motiivi ja toteutus olla tarkoin mietitty. Se on investointi uskottavan puolustukseen. Jos kriisiaikana huoltovarmuus kärsii, ei tietenkään tästä monen miljardin hankinnasta ole vastaavaa hyötyä. Mutta yhtä tärkeää on, että on etukäteen hahmotettu, mitä luokkaa nämä kustannukset voi olla, ja täytyy katsoa, että se osa, joka tulee vastineena, ylittää sitten puolestaan nämä mahdollisesti hankintahintaan sisältyvät toimittajan sisäänleipomat teollisen yhteistyön kustannukset. Joten tämäkin tulee tehdä kustannustehokkaasti ja hyötyjen tulee olla kustannuksia suuremmat, on valiokunnan johtopäätös.
Valiokunta näkee, että teollisella yhteistyöllä on myönteisiä vaikutuksia kansantalouteen ja työllisyyteen, ja se voi myös vaikuttaa hankinnan jälkeisten huolto- ja ylläpitokustannusten alentamiseen, johtaa siihen, että oikein tehtynä saamme huolto- ja ylläpitokustannukset tästä isosta hankkeesta edullisemmin. Ja lisäksi, että tämä myös voi luoda edellytyksiä puolustusteollisuuden liiketoiminnan kehittämiselle ja kansainvälistymiselle, tekijä, joka on välttämätön oman puolustusteollisuuden säilymisen ja siihen liittyvän huoltovarmuuden kannalla, täytyy olla asiakkaita myös Suomen rajojen ulkopuolella. Ja valiokunnan johtopäätös kaikesta tästä on, että samalla kun se puoltaa teollisen yhteistyön mukana pitämistä tässä hankkeessa, se katsoo, että hyödyllisyyden arviointi edellyttää parempaa kustannusten ja vaikutusten arviointia ja seurantaa. Valiokunnan mietintö on yksimielinen ja pyydän kiittää kaikkia valiokunnan jäseniä tähän työhön osallistumisesta. Edustaja Viitanen. Puhemies, kaksi tärkeää ajankohtaista kokonaisuutta on käynyt valiokunta läpi tämän asian käsittelyn yhteydessä. Ihan muutama sana tähän alkuun tästä teollisesta yhteistyöstä. Sitähän on käsitelty myös tuolla valtiovarainvaliokunnassa samassa yhteydessä, kun olemme puhuneet puolustuspoliittisesta selonteosta. Ja voisin sanoa, että siellä hallinto- ja turvallisuusjaostossa käydyn keskustelun perusteella se johtopäätös lienee aika samansuuntainen kuin tässä tarkastusvaliokunnan mietinnössä, eli se, että ymmärtäminen kuitenkin tälle teolliselle yhteistyölle ja sen merkitykselle on vähän korkeammalla tasolla kuin tässä Valtiontalouden tarkastusviraston raportissa. Ja mitä tulee niihin kustannuksiin, niin kyllähän siellä esimerkiksi puolustusteollisuuden puolelta esitettiin, että jonkin verran ehkä nähtiin aika korkeina nämä arviot kustannuksista, mitä tässä Valtiontalouden tarkastusviraston raportissa on. Puhemies, tähän toiseen asiaan, yritystukiin, joka on niin ikään hyvin ajankohtainen. Minusta on tärkeää, että jälleen tässä yhteydessä siihen on kiinnitetty huomiota. Ja varmasti yhdyn helpolla niihin näkemyksiin, mitä täällä äsken juuri esitettiin ja mitä valiokunta toteaa, että kaiken kaikkiaan, koska tässä on aika iso kokonaisuus kyseessä, niin pitää olla enemmän tätä kokonaisvaltaisuutta, enemmän arviointia, enemmän pohdintaa myös siitä, miten saisimme nämä tuet kohdentumaan nimenomaan tämän uuteen innovaatioon kaiken kaikkiaan. Ja tietenkin huoli on myös siitä olemassa, että kaiken kaikkiaan nämä T&K-rahoitukset niin valtion osalta kuin sitten yrityksien osalta ovat kovin vaatimattomia tänä päivänä. Mutta puhemies, tämä liittyy ajankohtaisesti myös tähän käytyy kehysriiheen tämä yritystukiasia. Tietenkin siksi, että ennen riihtä hallituspuolueet kertoivat hyvin kovalla suulla, että nyt sitten todenteolla ryhdytään toimiin ja tulee kovasti isoa jälkeä siitä, että ryhdytään yritystukia karsimaan ja kohdentamaan. Ja siinä suhteessa tietenkin voi nyt sanoa, että tämä julkisuudessakin ollut tussahdus niin ilmeni myös tästä näkökulmasta. Ei tullut perhevapaauudistusta, ei tullut työllisyystoimia, mutta ei tullut myöskään sitten näihin yritystukiin paneutumista tämän riihen yhteydessä. Minä toivoisin, että hallituspuolet ottaisivat myös tämän asian vakavasti. Ei voi olla niin, että ennen riihtä puhutaan ja sitten kun tekojen paikka tulee, niin ne ovat nolla. Vastauspuheenvuoro edustaja Zyskowicz. Puhemies, SDP tuntuu nyt mieltyneen tähän tussahdus uusi sanaan. Yritystukien osalta on kuitenkin todettava, että sellaista etukäteen juhlimista niiden karsimisella, mihin edustaja Viitanen puheenvuorossa viittasi, ei mielestäni tapahtunut, mutta totta on ja se on myönnettävä, että odotukset sen suhteen, että yritystuista pystyttäisiin epätarkoituksenmukaisia yritystukia säästämään ja käyttämään nämä varat tarkoituksenmukaisemmin, odotuksia sen suhteen kyllä oli ja myös meidän hallituspuolueiden kansanedustajien piirissä ja myönnän suoraan, että itse esimerkiksi olen ollut pettynyt siihen, että hallitus ei kyennyt näiden yritystukien osalta etenemään. Ei kuitenkaan kannata heittää kirvestä kaivoon. Budjettiriihi kesällä on seuraava vaihe, jossa näitä on tarkoitus hyvin kriittisesti arvioida. Vastauspuheenvuoro edustaja Lauslahti. Puhemies, jatkan samalla linjalla, että tyytymättömyyttä voi osoittaa siihen, että rohkeuden puutetta oli puuttua näihin meidän yritystukiin. Meillä on juuri tullut julkisuuteen virkamiesselvitys yritystukien niin kuin vaikuttavuudesta ja vain 10% meidän yritystuista
on sellaisia, että ne edistävät sitä yritystoiminnan uusiutumista. Ja siltä osin on syytä arvioida, että mitkä yritystuet itse asiassa vääristävät markkinoita, estävät itse asiassa sen uusiutumiskyvyn tapahtumista, koska osaltaan me saatetaan yritystukijärjestelmän kautta auttaa juuri niitä yrityksiä, jotka on tehottomia, tai niitä tuotteita tai palveluita, joille ei yksinkertaisesti ole markkinoilla kysyntää. Ja kun katsotaan vielä valtiontalouden tilaa, jossa meidän seuraava kehyskaudella tullaan ylittämään 120 miljardin velkaraja ja puhutaan edelleenkin joka vuosi velkaantumisesta, niin ei ole mitään syytä olla perkaamatta tarkalla kädellä meidän yritystukijärjestelmää ja ennen kaikkea katsoa, että millä tavalla raha kohdennetaan juuri sinne, missä sitä kasvua syntyy. Vastauspuheenvuoro edustaja Viitanen. Rouva puhemies, on tietenkin hyvä asia, että täällä myös hallituspuolue kokoomuksen taholta tuli jo kaksi puheenvuoroa, missä myönnettiin se pettymys siihen, että tässä vaiheessa ei päästy kiinni tähän kokonaisuuteen. Ja kyllä minä edelleen sanon niin, että kyllähän tästä etukäteispuheet olivat kovia ja odotukset sitä kautta olivat kovia. Ja siinä suhteessa mielestäni se sanatussahdus ei ole ollenkaan liioiteltu päinvastoin. Kaiken kaikkiaan toivon nyt sitten, kun tästä taas kerran viitattiin syksyn, että sitten ei käy niin kuin tähän mennessä on aina käynyt. Kaikissa asioissa, perhevapaat, työllisyystoimet, kaikki, että aina sanotaan etukäteen, että nyt tehdään ja sitten kuitenkaan ei tehdä. Meillä on esimerkiksi viime kaudelta näyttöä siitä, että edustaja Ihalaisen kanssa katsoimme yritystukia niin, että tuli uudenneen kohdennuksia, supistettiin jo jostain, mutta kohdennettiin kaupallisen median innovaatiotukeen tätä kautta lisää panostuksia. Kyllähän tällaista pystyy tekemään, jos niin halua piisaa. Ja siinä suhteessa kyllä olen niin ikään edustajien Lauslahti ja Zyskowicz voi hyvin pettynyt siitä, että tässä yhteydessä nyt sitten mitään ei seurannut. Vastauspuheenvuoro edustaja Rossi. Rouva puhemies, tärkeää on, että lasta ei heitetä pesuveden mukana pois. Yritystuilla on varmasti ollut Suomen historiassa erittäin paljon hyvää jälkeä ja merkitystä. Kehitysaluerahasto perustettiin, sen tehtävä oli nimenomaan katsoa alueellista kehitystä. Sen jälkeen kehitys on kulkenut enemmältikin yleisemmän yritystuen piiriin, ja varsinkin Euroopan unionin jäsenyys muutti tätä tilannetta hyvin paljon. Oleellista on kyllä, että maakunnissa pystytään katsomaan, mikä on maakunnan oma strategia, myös aluekehityksen ja elinkeinopolitiikan suhteen, ja kohdentamaan sitten niitä voimavaroja esimerkiksi Euroopan unionin aluekehitysrahaston kautta juuri niihin kohteisiin, jotka työllistävät, luovat uutta ja sitä kautta nostavat kunkin maakunnan asemaa. On hirveän helppo puhua yritystuista, että ne vääristävät kilpailua. Varmaan tekevätkin jossakin suhteessa näin, mutta oleellista on, että on asetettu joku tavoite. Ja jos se on esimerkiksi alueellinen kehittäminen, niin kyllä silloin yritystuillakin on oma merkityksensä ja sitä pitää tukea. Minä en ole pettynyt, että nyt ei näihin verotukiin ja muihin pystytty tällä kierroksella puuttumaan. Vastauspuheenvuoro edustaja Heinäluoma. Joo, arvoisa puhemies, tämä aihekokonaisuus on iso ja tässä liikkuu isot rahat. Yritystuot ehkä yhteensä laskien ovat semmoinen noin 4 miljardin euron potti. Et se on suuri määrä rahaa. Vähän laskentataustasta riippuen siinä on suoria tukia, toista miljardia euroa, ehkä 1,3 miljardia euroa. Ja sitten on nämä verotuet, jotka ovat noin ehkä 2,7 miljardia. Siinäkin vähän mitä verotukia lasketaan. Siis se on iso kokonaisuus. Ja selväksi on käynyt, että siihen koskeminen ja sen uudelleen suuntaaminen ei ole helppoa, samalla kun asiantuntijat laveasti kehottavat sitä tekemään. Ja nyt tämä perkaustyö pitäisi tehdä. Hallituksen toimeksiannosta oli virkamiestyöryhmä, joka teki tämän pohjatyön, mutta joka sitten ei saanut sitä työtä julkistaa ennen kehysriihtä. Valiokunta kuitenkin kuunteli myös nämä asiantuntijat, jotka tämän virkamiestyön on tehnyt. Ja kyllä se kokonaisuus on ollut kaikkien myös hallituksen tiedossa, joten tämä savotta vielä odottaa metsuriansa. Vastauspuheenvuoro edustaja Ala-Nissilä. Arvoisa rouva puhemies, todellakin tarkastusvaliokunnan mietinnössä, osin valtiovarainvaliokunnan mietintöön liittyen, on muun muassa tarkastettu yritystukia ja se on hyvä asia. Siinä voi esittää myöskin sen toiveen, että vaikka ne julkistetaan nykyään tuolla budjetin liitteessä, niin avoimuus voisi lisääntyä. Meillähän on yritystukien lisäksi myöskin esimerkiksi etujärjestöjen tuki, tietyllä tavalla kaksinkertainen yritystuki, joka on myöskin satoja miljoonia ilmeisesti kokonaisuutena.
Eli tämä kokonaisuus kannattaa avoimesti selvittää. Ja samalla, niin kuin edustaja Rossi sanoi, niin muistaa myöskin se, että näillä yritystuilla on myöskin tietty tarkoitus, muun muassa työllisyys. Tänäänkin taas julkistettiin, että 2 miljardin laivatilaukset vahvistui Turkuun. Sekin on osin yritystukien varassa. Ilman näitä valtion takauksia ei näitä laivatilauksia ilmeisesti Suomeen saataisi, ja kuitenkin on todella, todella tärkeitä. Eli tämä työ jatkuu, ja minusta se on hyvä, että verotuet ovat nyt myöskin tässä vahvasti pöydällä, kun hallitus tekee työtä. Ja vastauspuheenvuoro edustaja Myllykoski. Arvoisa rouva puhemies, edustaja Nissille pakko todeta, että telakalle suuntautuneet yritystuet sinällään aina sisältävät myöskin innovaatioita. Ja siellä, että missä rakennetaan, myös siellä syntyy näitä uusia innovaatioita, sillä on erityisen suuri työllisyysmerkitys. Mutta että jos sitä käyttää niin kuin negatiivisessa mielessä tässä puolustaakseen yritystukien laajaa kirjoa, niin pitää ehkä siinä perkuutyökalussa olla yksi erityisen tärkeä asia. On se, että niissä yrityksissä, mitkä on pörssiyhtiöitä, niin hallitukset ovat tavallaan tulouttaneet enemmän osinkoihin kuin ehkä toisissa yrityksissä, missä ei olekaan yritystukia. Eli yritystuet sinällään antaa mahdollisuuden pörssiyhtiöiden hallituksille tehdä miedompaa tulosta niin, että voidaan osakkeen omistajille tulouttaa enemmän. Ja näitä pitäisi ruveta peilaamaan, kun näitä asioita niin kun katsotaan, että onko näillä joku yhteensopivuus. Edustaja Ihalainen. Arvoisa puhemies, tämä on erittäin mielenkiintoinen toimintakertomus ja luin erityisellä huolella tämä elinkeinoelämän edellytyksiä koskevan osion, josta nyt muutama sana. Tässä halutaan kiinnittää huomiota siihen, että yhteiskunnan tehtävä suhteessa elinkeinopolitiikkaa on edellytysten rakentaja, ei valitse voittajia tai jotka maailmalla sinänsä pärjää, luoda edellytyksiä, mutta jotta niitä edellytyksiä voidaan rakentaa, niin täytyy pohjautua tutkittuun tietoon ja niistä aina täytyy tehdä vaikuttavuusarviota, jotta ne tuet tai tuki ja toimenpiteet ovat uskottavia. Ja tähän liittyen kiinnitin erityistä huomiota siihen, että meidän viennin rahoituksessa, jossa tähän raportissa viitataan, on ollut aika suuria haasteita, koska pankkien rooli rahoittajana on muuttunut. Tässä mielessä vientikaupan kannalta vientitakuiden merkitys on ollut erittäin merkittävä. 19 miljardia arvioidaan, että se nousee vielä tästäkin. Ja sehän on toisaalta hyvä merkki, että vienti vetää. Mutta kyllä sen takaa löytyy sitten huolenaiheet. Jos katsoo, mihin se kohdistuu, niin kyllä se erittäin kapealle sektorille kohdistuu nämä vientitakuut. Telakkateollisuuteen, joka on hieno, mutta se myös kielii sitä, miten kapea ja haavoittuva meidän vienti on. Ja tästä seuraa, että meidän ilman muuta pitäisi saada PK-yritysten, keskikokoisten kasvuyritysten mahdollisuuksia kansainvälistyä ja verkottoitua vahvemmaksi. Meillähän on ollut sellainen ajatus, että perustetaan tällainen jalustayhtiö, joka tukee näiden pienten keskikokoisten yritysten yhteistyötä ja kansainvälistymistä. Sitten tässä kiinnitetään huomiota siihen, että myös julkisissa hankinnoissa nämä innovatiiviset hankinnat jäävät aika vähälle huomiolle, vaikka hallitusohjelmassakin viitataan, että niitä pitää olla tietty määrä. Siellä on kuitenkin yli 30 miljardia niin kuin rahaa jaossa ja tarvitaan enempi innovatiivisia hankintoja. Ja lopuksi sitten tähän yritystukiasiaan. Me olemme myös puolueena valmistelleet huolella yritystukien kehittämistä koskevat kriteerit ja näkemykset. Tulemme ne hiljakkoon julkistamaan. Ja on nyt hyvä, että tätä käsitellään tämmöisenä isona kokonaisuutena. Kokemusta on siitä, että ei nämä mitään helppoja ratkaisuja nämä yritystukien karsimiset ole viime hallituskaudelta. 250 miljoonaa sieltä revittiin, kohdennettiin, niin kuin Viitanen totesi, toisenlaisiin paikkoihin, mutta se on aika vaativa työtä. Ja siinä se perusajattelun täytyy olla se, että tuetaan ensisijaisesti niin kuin uuden luomista, tutkimus- ja tuotekehitystä, tuet ovat lähtökohtaisesti ensisijaisesti määräaikaisia, eikä tavallaan niin kuin pysyviä. Sillä löydetään monia hyviä kriteerejä, tukea vientiä ja kaikkea tällaista uuden rakentamista. Ja nyt kun nämä yritystuet on, Tekesin tuetkin on laskenut, niin se on tarkoittanut sitä, että yritykset myös laskee tutkimus- ja tuotekehityspanostuksia samassa suhteessa. Tulee tämmöinen niin kuin negatiivinen kierre, ja tämä pitää saada kääntymään. Vaikka hallitus nyt kehysriihessään
lisäsi 70 miljoonaa tekesin rahoitusta, niin sinne jää edelleenkin 140 miljoonaa miinusta, kun ne leikkaukset otetaan huomioon. Et kyllä meidän pitäisi täällä puolen tehdä uusia arvioita, ja me tullaan rakentavalla tavalla ehdottamaan omia yritystukikriteereitä sitä syksyn valmistelua silmänä pitää. Vastauspuheenvuoro edustaja Lauslahti. Arvoisa puhemies, muutamia kommentteja edustaja Ihalaisen erinomaiseen puheenvuoroon. Innovatiiviset hankinnat on erittäin tärkeä osa meidän uusiutumistapaa ja vauhdittamistapaa, voi sanoa julkisen sektorin puolelta. Siltä osin kehysriihessähän tehtiin päätös, että sinne kohdennetaan jonkin verran lisärahaa näiden innovatiivisten hankintojen tekemiseen. Tietenkin aina voi kysyä, että onko se riittävä, mutta hyvä alku ainakin. Toinen kysymys liittyy, että on hieno asia, että SDP:ssä tehdään pohdintaa näiden kriteerien osalta ja on syytä pohtia, että mitkä yritystuet luo sitä uutta tulevaisuutta, niitä uusia toimialoja ja mitkä yritystuet tosiasiallisesti säilyttää vanhaa, jonka pitäisi luontaisella tavalla jo lakastua. Vastauspuheenvuoro edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies. Tämä on mielenkiintoinen tieto, tämä edustaja Ihalaisen mainitsema tieto siitä, että SDP tekee tällaisen oman yritystukiin liittyvän ohjelmansa. En nimittäin tiennyt sitä etukäteen, että kannattaa olla istuntossa paikalla myös perjantaina kello 13.29. Mutta se johtaa siihen havaintoon, että keskustelu voisi mennä aika paljon eteenpäin, jos kaikki puolueet tekisivät samalla tavalla. Että saataisiin jokaisen puolueen oma listaus, että mitä näille yritystuille halutaan tehdä, mitkä niistä ehkä ovat sellaisia, että voidaan luopua, mitä kannattaa muuttaa ja mitä voidaan uudelleen kohdentaa. Se veisi keskustelua huomattavasti eteenpäin ja saattaisi helpottaa hallituksen työtä aika lailla, koska tämä viidakkohan nyt osoittautui ylivoimaiseksi tässä huhtikuussa raivattavaksi. Hyvät edustajat, nyt alkaa suuren valiokunnan kokous tuolla jo meitä odottaa, mutta otetaan vastauspuheenvuorot edustajilta Hoskonen ja Viitanen ja sitten joudutaan tämä keskustelu keskeyttämään. Edustaja Hoskonen. Mies, kaksi asiaa lyhyesti. Yritystuista sen verran, että minä en oikein pidä siitä ajattelusta vasta, jos me suomalaiset ruoskimme itseämme ikään kuin me yritämme olla paavillisempi kuin paavi itse, että yritystukia ei mukaan tarvittaisi tai joku on saanut ansiotta niitä. Varmaan siellä on perattavaa, se on totta, mutta älkäämme ketään tuo. Jos me haluamme pysyä kansainvälisessä kilpailussa mukana, kaikkialla muualla Euroopassa tuetaan jättisummin teollisuutta. Otetaan vaikka lyhyt esimerkki. Saksa tukee kivihiiltä toista miljardia euroa vuodessa, työnnetään rahaa kivihiilen käyttöön. Ja me täällä kirkasilmäisesti vastustamme turvetta ja monta muuta asiaa ja yritämme olla paavillisia. Toinen asia on sitten tämä teollinen yhteistyö, mikä liittyy tulevan torjuntahävittäjän kauppaan. Edelliset kokemukset edellisestä kaupasta olivat hyviä, semmoinen ei ole enää mahdollista, mutta tärkeää on huomata se, että me tarvitsemme teollista yhteistyötä pysymäksi tässä maailmassa mukana, ja valiokunnan kannanotto tässä asiassa on erittäin kannatettava. Toivon vain, että tässäkin asiassa pidämme isänmaan puolta ja pidämme huolta huoltovarmuudessa, emmekä usko sinisilmäisesti siihen, että me olemme maailman huonoimpia. Me olemme hyviä, mutta emme saa itse ampua itseämme omaa jalkaa. Vastauspuheenvuoro edustaja Viitanen. Rouva puhemies, kuten sanottu, nämä perjantai-istunnot ovat monessa suhteessa erittäin hyviä. Nyt me tiedämme, että SDP tekee näitä kriteerejä, mikä on hyödyllistä työtä. Ja saimme jopa sitten vastapallon sieltä kokoomuksesta, että melkein luvattiin ottaa niistä jo etukäteen koppikin. Eli tämähän menee erinomaisen hyvin hyvältä näyttää tässä suhteessa. Yhdyn myös tässä siihen huoleen, minkä edustaja Ihalainen sanoi tuolta pöntöstä, että tosiasia on se ikävä, että vaikka nyt tuonne tekesille tulee vähän lisärahoitusta, niin siellä on aika kovat leikkaukset pohjalla ja tämä ei sitä rahoitusta pilki. Ja yksi asia, mikä haluan sanoa tässä, kun mentiin tähän tutkimuksen rahoittamiseen, niin sekin on ongelma, että nyt kun tulee lisää resursseja nimenomaan tähän tietynlaiseen soveltavaan tutkimukseen, niin juuri esimerkiksi valiokunnan kuulemisessa oli huolta siitä, että tämän perustutkimuksen taso ja rahoituksen taso on hyvin pieni. Ja tavallaan se on kuitenkin se pohja, mistä joskus sitten ne innovaatiot ja soveltavat versiotkin syntyy. Ja siksi niin kuin tämä kokonaisuus on iso ja hyvin tärkeä. Edustaja Lauslahti vielä vastauspuheenvuoro. Tämä puhemies. Kiitokset todella. Nämä muuten perjantai-keskustelut on parhaita ja siltä osin voi sanoa, että tähän on hyvä muuten viikkokin päättää, että jää sitten myöskin eväitä pohdittavaksi sinne viikonlopun iltoihin.
Ja tähän perustutkimukseen palatakseni, meillä on kokoomuksessa nostettu tämä sama aihe huolenaiheeksi, että meillä on syytä kiinnittää huomiota nykyistä enemmän meidän perustutkimukseen ja siihen, että siellä on riittävä rahoitus, koska sieltä voi syntyä sellaisia innovaatioita, joista emme todellakaan ehkä edes tiedä, että sieltä tulee yllättäviä, voi sanoa. Otetaan vaikka tuolla, kun on CERNissä ollut meidän porukoita tekemässä mukana, voi sanoa Higgsin hiukkasta, niin sieltä on mittalaitteitakin sitten keksitty, jotka on ihan kaupalliseen tarkoitukseen, että perustutkimus kunniaa. Keskustelu ja asian käsittely keskeytetään. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 9.5. kello 14 ja tämä täysistunto on päättynyt.